Hei, olen Selja Salomaa, 18-vuotias lukiolainen Helsingistä. Ja mä haluaisin puhua teille aiheesta Helsingin kuljetuspalvelut ja mikä on pielessä. Olen koko lukioaikani käyttänyt Helsingin matkapalvelua ja olen tullut siihen tulokseen, että asioita täytyy muuttaa. Taksini ovat olleet paljon myöhässä ja minulle ei ole asiakkaana ilmoitettu sattuneista muutoksista ja olen joutunut odottamaan kyytiä pitkiä aikoja. Ja sitten, kun se kyyti on tullut, jos on tullut, kuskit ovat kohdelleet minua ala-arvoisesti. Minulle on tiuskittu, minun tuolini on kiinnitetty aivan väärin, mikä on meinannut johtaa vaaratilanteisiin. Ja tätä minä en halua hyväksyä. Eli kuskeja täytyy perehdyttää, heidät täytyy saada ymmärtämään, että asiakas ei voi tehdä kaikkea itse. Ja on asiakkaan oikeus tietää, missä se taksi on, koska en enää halua odottaa 2 tuntia ulkona, kun vastausta ei ole kuulunut.